Morjesta! Taas on makiaa mahan täydeltä, nimittäin matematiikkaa. Nyt puhutaan monikulmioista. Monikulmio on tasokuvio, jota rajoittaa itseään leikkaamaton suljettu murtoviiva. Tässä on nyt 4 esimerkkiä monikulmioista. Ensimmäisenä on kolmikulmio eli kolmio, nelikulmio, viisikulmio, kuusikulmio. Kuten varmaan huomaat, nimitys tulee kärkien lukumäärästä. Määrittelyssä sanottiin, että itseään leikkaamaton suljettu murtoviiva, joten esimerkiksi tällainen otus ei olisi monikulmio. Tai no, siinä voisi olla 2 kolmioa. Monikolmion osia tärkeitä ovat kärkipiste, joita nimetään isoilla alkukirjaimilla A, B, C, D ja niin edelleen. Lisäksi löytyy sivu, joka yhdistää nämä kärkipisteet, ja sitten löytyy kulmia. Tässä on merkitty tuonne H-kärkipisteeseen kulma. Nimeäminen tapahtuu vastapäivään isoilla alkukirjaimilla A, B, C, D ja niin edelleen. Joten tässä kuvassa oleva monikulmio on 10 kulmio A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Lävistäjäksi kutsutaan monikulmiossa janaa, joka yhdistää 2 monikulmion kärkeä, mutta ei ole monikulmion sivu. Lävistäjä voi myös olla monikulmion ulkopuolella. Huomaa tämä. Erityistapaus monikulmioista ovat säännölliset monikulmiot. Säännöllisyys tarkoittaa sitä, että kyseisen monikulmion kaikki sivut ovat yhtä pitkiä, mikä näkyy tässä kuvassa niin, että jokaisessa sivussa on tuo pieni väkänen tuossa keskellä. Pieni viiva tarkoittaa siis, että kyseisessä kuviossa olevat sivut ovat yhtä pitkiä. Lisäksi kaikki säännöllisen monikulmion kulmat ovat yhtä suuria. Otetaan sitten seuraavaksi esimerkki. Monikulmion piirin pituus. Piirin pituudella tarkoitetaan, että kuinka pitkä matka jouduttaisiin kulkemaan, jos kuljetaan tuota monikulmion reunaa pitkin. Tässä on nyt 5 kulmio A, B, C, D, E ja piirin pituus, eli lyhyemmin sanottuna piiri, laskettaisiin seuraavalla tavalla. Piiri on yhtä kuin, aloitetaan tuolta alhaalta, 19,5 cm plus 13,2 cm plus 20,1 cm ja niin edelleen, jolloin saadaan 75,0 cm. Huomaat tässä yksiköiden käyttö. Jos yksiköt on ilmoitettu, ne pitää myöskin merkitä. Sen pituinen se tällä kertaa. – 19,5 cm plus 13,2 cm plus 20,1 cm ja niin edelleen, jolloin saadaan 75,0 cm. Huomaat tässä yksiköiden käyttö. Jos yksiköt on ilmoitettu, ne pitää myöskin merkitä. Sen pituinen se tällä kertaa.